No niin, Silvia Modig. Sä oot perustuloa ajanut eduskunnassa, niin mikä se perustulon suuruus ja idea olisi? No, perustulon idea on mun mielestä se, että poistetaan kaikki kannustinloukut, mitä meidän tämänhetkisessä turvaverkossa on. Et tällä hetkellä monet on siinä tilanteessa, että töihin meneminen yksinkertaisesti pienentää sun käytettävissä olevia tuloja. Aivan. No mikä on realistinen summa, mitä tämmöinen perustulo voisi olla? No me ollaan Vasemmistoliitossa laskettu yksi malli, ihan niin kuin veroprosenttia myöten, niin se oli 750 kuussa. Mutta sen periaatteen täytyy olla se, että sen perusturvan on oltava, siis perustulon on oltava perusturvan kokoinen. Sä oot tänään Porissa Vaihtotorilla ja tää on ilmeisesti vähän niin kuin sun ideoima tapahtuma. Kuinka monta kertaa tämmönen on ollut? Tämä on ollut useamman kerran ja Helsingissä esimerkiksi me tehdään tätä aina mun puolueosaston kanssa. Meillä on aina kirjavaihtotori siinä pöydän päällä, että sä voit vaihtaa sit minkä tahansa kirjan sä haluat. Ja se on hirveän kiva tapa, se kannustaa ihmisiä siihen, että kaikkea ei tarvitse ostaa uutena. Että se mikä toiselle on niinku tarpeeton ja meillä on roski, niin se voi olla sulla ja te ei ole totta, mä sain tänne. Ja se kannustaa ihmisiä muutenkin semmoiseen parempaan vaihtotalouteen. Aivan. Tänään uutisoitiin, että nyt ollaan taas ylitetty jo maapallon luonnonvarat, niin miten sä itse rajoitat sun kulutusta? Pyrin olemaan kasvissyöjä ja mä yritän kuluttaa mahdollisimman vähän. Mä ostan suurimman osan asioista käytettynä, mutta ylipäätänsä yritän kuluttaa mahdollisimman vähän. Tietokoneet ja kännyköitä me vaihdetaan näin, vaikka ne on ehkä pahinta tällä hetkellä, kun mietitään, että ne metallit tulee, malmit tulee semmoista alueelta, missä on sotia niiden kaivosten takia ja tiedät sä, että semmoisia asioita me yritän käyttää säästeliäästi. Että kyllä se punavihreys on mulle vasemmistossa se kaikkein tärkein. Aivan, kiitos haastattelusta. Yes.